No niin, nyt tehdään vanha-aikaiset ja kuvataan kameralla näyttöä. Mutta, mä löysin nyt oikein otollisen pelin tähän 6800 testaamiseen ja mä en jaksa nyt frapsia käyttää ja ruveta editoimaan. Saatana muista editointirumpaa. Tämmöstä mä olen pelvaajille, niin näette vähän mihin GeForce 6800 256 megan muistilla pystyy. Tämä optimaalinen näyttö oli 8320 FX, tai jaksaa justi antaa tälle tarpeeksi tavaraa puhuttavaksi. Pistinhän mä sen kameran vittu kuvaa. Pystyn minä. Autoasetukset on kyllä ihan perseestä. Ei auto, liikaa tehoa. Voisin mä itse asiassa tähän laittaa pykälää enemmän maavaraa. Tuon Saatana. Tunki nopeusmittari vaan junnaa tuossa 270. Tääntö se on. Pystyy yhtään laittaa isompaa pitua tai... Siihelle. Varpataapas tuonne. Vittu. Vittu kun perä ei pysy kiinni. Ai. Kyllä tää jaksaa, mutta sit jos mä rupien täällä okei helvetisti, FPS on nyt 18. Tähän ei tää videohan pyörii 30 FPS vaan, niin se ei sitä paremmin väännä. Nyt tää pyörii 40 FPS. Kyllähän tätä pelaat, että se saa nyt. Jos mä vaikka sen Sempron koneen laitaan
joskus, kun mulla olisi yksi Sempronen Rossu, saan tästä hyvän näyttikseen siihen. Tää tiedätkö tuo HD5 plus 70 parempi? Oho, täällä on first person. Juu, mutta näähän tämä vee.